Hello! Nyt tulee eka postaus. Tulee pienet ostokset. Anteeksi laatukuvaan etukamerallani, koska olen yrittänyt tehdä niin monta videota, mutta ei ole onnistunut takakameralla, joten nyt tehdään huonolla laadulla, mutta etukameralla. Joo, eli pienet ostokset. Tässä on nyt enimmäkseen karkkia, koska on perjantai. Perjantai pitää aina sitä karkkia. Siis mulla ei ole karkkipäiviä, että mä saan syödä karkkia silloin milloin mä haluan. Mutta kun huomenna tulee putous, niin pitää katsoa siellä kaikki bla bla bla. Nyt aletaan. Tässä on ostin hennatatuointeja. Tarjoustalosta maksoi 80 senttiä. Silloin tuollaisia tatuointeja. Nyt tänään näyttää kivalta. 20 senttiä. Sitten tällainen Mentos maksu euron. Mentos. Niin. Ja tarjoustalosta. Sitten kävin lähikaupassa Sivassa. Ostin ufamikseja, maksoi €60. Mun mielestä nämä on aivan parhaat karkkein, mitä voi olla olemassa. Sitten ostin purkkaa. Xylitol-jenkkiä. Niin. Long Fresh. Ja sitten ostin pillejä. Muuten niin tää maksoi €80 ja tää maksoi 20 senttiä. Pillejä. Joo, eli tässä oli nyt mun lyhyet ostokset ja kiitteet katoit. Sorry, että siis joo, että tuli lyhyt, mutta lyhyt tuli, koska pienet ostokset, koska säästän rahaa iPhoneen.